Joo. Noin. Mun keittiö on mess, joten let's clean up ja tehdään ampalaa. No hyvää päivää kaikille. Tervetuloa uuden vlogin pariin. Tänään on torstai ja tänään on tosi kiire päivä. Nyt me käydään vähän ratsastamassa ulkona, ihan vaan hyvän mielen ratsastelut, koska mun pitää madata mun kynnystä mennä kepparoimaan tämän kipeyden ja tämän loukkaantumisen jälkeen ilman, että mulla on isoja tavoitteita. Ja mulla on sunnuntai Oitali Asgardin kurssi, niin hyvä käydä vähän liikkumassa tässä välissä. Ja liikunta tekee aina hyvää, tämmönen pieni happihippely ilman, että se pitää olla mitään suurta tavoiteltavaa. Se voi olla vaan, että menet liikkumaan, hakee liikettä kroppaan, niin that's all about it. Laita äkkiä mun housut jalkaan. On mun mitään muita housuita. Mä haluan noita housuja. Pitää äkkiä hakea housut hetki. Ok, mä en selvästi jo pessyt pyykkiä tarpeeksi usein. Niin, tässä on sellainen kiire päivä, että vähän kepparoimaan. Sitten mun pitää mennä tallille. Mulla on tänään Lassiponin liikutus ja hoito. Teen sen tässä aamupäivällä. Sitten mulla on 1 keppaikerho. Ja sitten mulla on terapia. Sitten mulla on illalla vielä uintiryhmät. Niin tässä niin kun touhua kyllä riittää. Pitää pistää hippulat vinkumaan, vaikka tässä on kyllä pakata niinku päivän työlaukku tai niinku työkassi tai niinku tavata autoon, että tarvii niinku hevosvaatteet, tarvii uintivaatteet, tarvii työvaatteet. Joku sama sydän, kun mä astun ulokengillä mun valkoisille matoille, mutta tiedätkö te, I'm living my own apartment. Mä siivoon täällä, ei mun äiti. Here we are, Nutti, minä ja chilliratsastus. Let's go. Tää on mun uusi kättä. Yleensä mä teen kaikki muut lämmittelyä, mä käyn hörkkäämässä ja venyttelen ja teen vähän lihaskuntoa ja luoja ja kaikkea muita, mutta tänään kun on rento, niin mä koitan olla miettimät hirveästi ja tehdä tälleen ennästi alkuverkkaa, ennästi helkätä, ennästi laukata ja koittaa niin olla miettimät ja suorittamat hirveästi. Se on aika vaikeat välillä. Se oli ihan hyvä. Sen takia vaihtaa hevosvaatteihin työlukun pakkaus. Ja let's go töihin ja tallille ja terapiaa ja mitä kaikkea. Mä lupaan sulle, että mikki hävii vielä joskus. Mulla on niinku, kun mä menen töihin tai niinku ylipäätään lähden kotota niinku harrastuksiin, treeneihin, töihin, asioihin, niin mulla on aina 5 mennä kassia. Ja mulla on niinku uintikassi ja vaihtovaatekassi. Sitten mulla on niinku hevastavat kassi. Sitten on työkassi. Sitten te otat tosta vielä saappaat. Ja sitten mä tuun hakemaan vielä erikseen kaikki mun keppiset, koska tänään meidän kehässä mennä kokeilla kaikki mun keppiset. Niin, mennäänkö kierros autolle nyt näiden kassien kanssa. Auto on täynnä tavaraa. Hanging
standing tall. Some days I got no use for it all. Working hard, making less. Some days are bad, bad at best. Foolish notions, foolish lies. I set to thinking I could make some. Keppihyskerho vedetty. Mun tekee mieli ihan sikana meillä matchaa. Mä tilasin matchaa just ennen mun terapiaa, jos mä kävelen tästä terapiaan ja menen sinne. Terapia on yksi parhaimpia asioita, mä oon tehnyt tänä vuonna itselleni. Siellä oppii ihan hirveästi itsestään ja omista käytöstavoistaan ja muista. Terveisiä pitkästä aikaa, tervetuloa uuden vlogin pariin. Ajattelin pitkästä aikaa tehdä suomeksi vlogia, mikä on aika jännää. Ja tässä siis viime vlogin välissä, mikä on ollut USA:n mestaruuskilpailut, ja tämän päivän välissä on niin puoli vuotta ja paljon on tapahtunut, on paljon mitä mä en ole käytänyt someen. Tai siis kyllä mä someen on niin Instagramiin ja TikTokiin, mutta tänne YouTubeen, niin mä tiedän, että moni teistä seuraa mua vaan YouTubessa ja moni teistä myös ei esimerkiksi ole kattonut englanninkielisiä videoita, jotka ottaa näitä somenkielisiä videoita. Niin here we are! Mä oon tässä ja kertomassa teille vähän mitä kuuluu. Ja mä ajattelin nyt, tai mun suunnitelman tavoite, mutta tää ei ole semmonen, että tää ehkä tapahtuu, koska mä aina ajattelen, että nyt mä aloitan enemmän tubettamaan ja sit mä kuitenkaan keikee. Mutta mun haave nytten ja kova yritys olisi aloittaa enemmän vlogaamaan suomeksi tänne YouTubeen ja sitten mä laitan sen Instagramin englanninkieliseksi, sitten TikTok olisi niinku molemmilla kielillä. Ja sitten tänne YouTubeen ehkä vaikeaa vuodestakin englanninkielisen videon jostain vaikka kansainvälisistä kisoista. Nopeimmat ehkä huomaakin jo, että mun tausta on vaihtunut. Ja se on, koska mä oon muuttanut uuteen kotiin joulukuun alussa. Mun vanha koti kävi aika pieneksi mulle. Tuntui, että seinät kaatui siellä tosi paljon päälle ja se oli vaan tosi pieni. Niin oli ehkä semmonen aika, että nyt vois vaihtaa maisemaa ja muuttaa uuteen kotiin. Joten obviously itse minä, ketä on aika silleen leipästimän asioita, niin minähän muutin. Ja tää on moni asia vielä kesken, niin kuin näet tässä takana on keittiö. Mutta tää ei ole keittiö, mä käytän. Mulla on 2 keittiöä mun asunnossa. Mulla on tässä makkarissa keittiö ja mulla on mun keittiössä keittiö. Koska tää on ennen ollut 2 yksiötä, ja sitä tässä on 2 jo. Mutta tota ei ole vielä purettu missään kohtaa. Ja mä aion siis purkaa tän joskus kesällä tai keväällä. Ja mä tehdä tähän vaatehuoneen. Mut täällä on monta asiaa, mitä mä jatkan remontoinnin suhteen, eikä todellakaan valmis. Ja jos et sä kuule mun äänestä tai näe mun naamasta, niin mä oon siis viime viikolla ollut todella kipeä. Mulla oli kuumetta ja tosi paha flunssa ja mulla on vieläkin kahden pahan nuha. Mutta myös yksi asia, mikä on ollut aivan älyttömän ihanaa viime kesästä asti. Mun kotiin muutti uusi asukas, uusi perheenjäsen. Ja se on oikeesti jässä kaikki tuolla somessa ja kaikki ihan hullaantuneita ja kysyy aina hänen peränsä. Niin saan näyttää teille, että kuka on Jussi. Tässä on Jussi. Jussi on 8-9-vuotias leskuekani. Hän on myös kuuro. Valitettavasti hän ei kuule mitään. Ja hän muutti mulle ekaksi jeeskotiin ja nyt hän sitten asuu täällä ihan vakituisesti. Minä adoptoin hänet. Ja tosi moni varmaan teistä on silleen, Aada, miten keppait, teekö sä keppaita, eihän saa lopettanut keppaita, niin en ole lopettanut keppaita, en missään nimessä. Mutta mä viime elokuussa muisin mun nilkan. Kuntoutin se koko syksyn. Sen takia myös on aika vähän ollut mitään kontenttia muuallakaan somessa, koska no yleinen kontentti, mitä se kiinnostaa, on mun ratsastaminen ja mun treenaaminen, niin aika tyyliseksi tulee, jos mä laitan teille joka päivä mun nilkkajumppaa, mitä mä oon tehnyt. Mutta paljon siistää juttuja tapahtui viime vuonnakin. Tuntuu, että mulla on niin paljon juttuja kerrottavia, mitä mä en tiedä, mitä mä oon kertonut, mitä en oo kertonut. Mutta ehkä niin kuin siisteimpänä mainittakoon silloin elokuussa, kun se nilkka oli muituneena, niin mä olin Uudessa-Seelannissa Karen Walkerin ja Adidaksen muotishowssa esiintymässä keppareilla ja se oli mun elämän coolin keikka ikinä, mutta myös haastavin. Mä en voi niin kuin sanoin kuvailla, kuinka oli stressaavaa oli olla sen muituneen nilkan kanssa
sitten mä kuitenkin venin sen show, niin mä olin niin ylpeä itsestäni. Mutta se oli tosi iso riski. Siinä olisi voinut käydä tosi pahasti. Ja en suosittele kellekään niin kuin rikkinällä nilkalla kilpailemista. Varsinkaan kilpailemista. Uusia kilpailuja tulee aina. Toi olisi meidän työkeikka, mikä oli niin kuin riippuvainen musta. Ja se oli tehty mun keppihevosjutun ympärille. Ja se oli niin kuin once in a lifetime. Niin sen takia mä osasin tehdä ottaa riskin. Mutta jos kyse on kilpailuista, on sit SM tai mikä tahansa, niitä tulee joka vuosi uusia. Älä riskeillä omaa terveyttäsi tai nilkkaas sen takia. On niin paljon jotenkin tapahtunut kaikkea elämässä, että mä en tiedä mitä kaikkea mä teille jakaisin. Jotenkin silleen, ettei kaikki tule tuossa yhdellä videolla, mutta jotenkin tuntuu, että pitäisi niinku updatea kaikkea, että miten elämässä menee. Paljon on vilinää, paljon pitää ollut kasvaa itse elämässä ja paljon ollut haastaviakin hetkiä. Mutta ehdottomasti paljon hyvää on niinku tapahtunut ja paljon kivaa ja tuntuu että oma elämä on silleen vähän, ei paljon. Mulla ei hyvää rutiiniomasta elämää koskaan ollut johtuen mun töistä ja mun ehkä tyylistä elää. Mutta on myös paljon tullut rutiineita elämään sillä tavalla. Muun muassa tällä hetkellä mä vedän viikoittain noin 6. Mulla on 6 semmoista keppihevoskouluryhmää, mikä on niin koulujen jälkeen. Sitten mulla on 3 semmoista harrastusryhmää, mikä on vähän niin tavoitteellisempaa ja ihan enemmän niin treenataan niin kuin vakavemmin. Ja sitten mulla on pari höntsää paikaitaan viikossa ja sitten vähän muita liikuntaryhmiä. Niin on tullut paljon tämmöisiä vakitöitä, mutta myös ihan älyttömästi niin kuin keppihevosharrastajia mun elämään. Se on ollut kyllä tosi hienoa ja merkityksellistä ja kasvattanut paljon, mutta myös sitoinut paljon tähän kaupunkiin ja siihen, että mä en voi vaan lähteä enää miten sattuu. Ai niin, mä en ole edes käytänyt. Mä asun vielä Porissa. Välillä tuntuu hassulta päivittää teille asioita, koska mä tiedän, että mun seuraajat kaikki ei ole samassa vaiheessa elämää kuin mä oon. Mä oon ehkä huomattavasti vanhempi. Jotenkin välillä musta tuntuu, että kaikki kiinnostaa vaan keppihevoselämä, vaikka mä tiedän ja mä oon oppinut jo viime niin kuin historiasta, että kyllä ihmisiä kiinnostaa myös mun muu elämä ja se antaa myös ehkä jotenkin semmoista painoarvoa ja persoonaa mun sisältöihin, niin sen takia mä haluan myös kertoa ihan mun muustakin elämästä. Ja miksi mä niin kun ehkä moni ihmettelee, miksi mulla on kaikki ollut tänä keväänä aika myöhässä ja miksi mä en ole saanut asioita aikaan tai miksi leikille tulee esimerkiksi 4 kuukautta melkein myöhässä. On ihan 4 kuukautta, pari kuukautta, mutta on yksinkertaisesti se, että mun elämä muuttuu aika paljon. Jo sen murtuman jälkeen tavallaan, kun se murtuma kävi, niin se on ensimmäinen oikeasti iso loukkaantuminen, joka mun elämässä on käynyt. Semmoinen, että mun piti pysäyttää kaikki, mun työt vaikeutui, mun töitä peruuntus. Se oli vaan tosi iso juttu mulle ja se oli henkisesti raskasta. Mulle jotenkin semmoinen mun oma tunto ja ehkä jotenkin itseisarvo tai miten mä määritän itseäni on tosi paljon se, miten mä pystyn fyysisesti tekemään, urheilusti tekemään, aktiivisesti tekemään itsessäni. Ei se, mitä mä näytän, vaan se, mitä mä pystyn tekemään mun kropalla ja mihin mä pystyn. Ja yhtäkkiä kun se vedetään pois ja myös se, että mä en voinut tehdä keppihevosia. Mä en voinut tehdä sitä, mikä tuo mulle iloa ylipäätään elämässä, mikä on mulle merkityksen asia elämässä, niin se oli aika vaikeata aikaa koittaa pysyä positiivisena samaan aikaan, kun sä kuntoutat itseäsi, sun jalka on tosi kipeä ja sä et pysty tekemään asioita, missä nautit, etkä sun työtäsi oikein täysillä, koska sun jalka on niin huonossa kunnossa. Se oli mulle tosi vaikeata aikaa. Ehkä minkä asioita mä en käytänyt myöskään YouTubessa on se, että mä noin 2 vuotta sitten, vähän alle 2 vuotta sitten, aloin seurustelemaan kivan ihmisen kanssa ja valitettavasti jouluna meidän suhde päättyi. Ja se oli mulle pari viikkoa tosi vaikeeta ja tosi uutta ja piti opetella paljon asioita. Tai ehkä joillekin ihmisille tai nuorille tai miksei pienemmillekin, mutta jos joku elää asian kanssa, niin haluan jakaa, että olen itse nuorempana ja vieläkin elän elämää, missä mulla on perheenjäsen, jolla on päihdeongelma. Ja se vaikutti muhun tosi vahvasti 17, 18, 19-vuotiaana. Oli tosi raskasta mulle ja mä käsittelin sitä silloin jo terapiassa. Ja asiat oli tosi hyvin pitkään, nyt on monta vuotta ollut tosi hyvin. Ja valitettavasti tämä parisuhde toi uudestaan tämmöiset päihdeongelmat esille, jonka takia meistä parisuhde päättyi onneksi. Mutta myös se, että on joutunut käymään uudestaan niitä päihdeasioita ja omia tunteita ja traumeja läpi, niin on ollut tosi raskasta itselle. Käyn terapiassa nykyään ja kaikki on ihan hyvin, mulla on kaikki jees, mutta ehkä semmonen mä oon koittanut antaa itselleni ymmärrystä, että tosi monen keppihevosasia, mitä mä teen, niin vaikka ehkä puhun töistä, niin ne on kuitenkin yhdistyksissä tai harrastuksissa tehtävää toimintaa, mistä mulle ei makseta ja sen pitäisi olla työn ohessa tai koulun ohessa tehtävää kivaa toimintaa, niin mun on pitänyt antaa itselleni lupa myös olla ei tavoitettavissa ja ei
tehdä asioita, koska myös mun työrintama oli aika raskas tässä keväällä, ollut tosi uuvuttavia ja sitten mulla on ollut tää eroprosessi ja tää muutama kehitys, mikä nyt on tietysti mennyt painempaa tässä keväällä, mä kilpailemaan jo ja kaikkea, mutta enhän mä ole siinä samassa kunnossa, mitä mä oon ollut, niin se vaatii tosi paljon niin kuin henkistä työtä siihen, että pysyy niin kuin siinä ajatusmaailmassa, että nyt ei kuulukaan olla samalla tasolla kuin viime vuonna on ollut, vaan kuuluu mennä siitä tasoa, että pikkuhiljaa noustaan sen takaisin tasoa ja tehdään parempaa kroppaa. Niin on ollut tosi haastavaa ja haluan sanoa sen ääneen ja siksi mä pahoittelen, että kaikki leiriset on tullut aika myöhässä ilmi ja on ehkä ollut vähän hajamielinen. Kun mä oon myös normaalisti hajamielinen, mä oon normaalisti myös vähän tämmönen kaaoksenomainen haahuileva, niin nyt mä oon kyllä tuplasti pahempi näissä kaikissa leirihommissa. Niin mä haluan pahoitella sitä, mutta silti mä oon tosi innoissani tulevasta kesästä. Ja mä toivon, että pikkuhiljaa tästä elämä, ja niin kuin se on alkanutkin rutinoitumaan ja löytyy oma paikkansa. Mutta sen takia me ollaan ihmisiä, me opitaan ja eletään elämää. Ja ehkä nykymaailmassa ajatellaan, että ei saa tehdä mitään mokia. Niin kyllä meidän pitää tehdä mokia ja epäonnistua tosi paljon, että me opitaankin jotain. Niin mä oon ainakin tänä keväänä tosi paljon epäonnistunut, mutta myös tosi paljon onnistunut asioissa ja mä oon siitä tosi ylpeä. Mutta nyt mä käytän näitä leikireitä, ja saadaan tehtyä nää matka- ja sadan ja sitten leiriryhmiä ja kaikkea muuta. Two-tone humming, headed out to the highway. I should have seen it coming through the years left in the dust. But after all the lessons learned, it would end the both of us. There's a first for everything, like a hand holding mine. Now I'm left here with the pain from her I love you goodbye. And though it hurts to watch my whole world become the woman she would be, the thing that I forgot would set her free. I taught her how to live.